Bobi, siitä on nyt hetki vierähtänyt, kun kausi päättyi, niin kerro vähän, miten sulla on aika kulunut sen jälkeen. No, aika on kulunut treenatessa ja levätessä ja kaiken maailman erilaisissa hommissa, mitä ehkä normaalisti tähän aikaan vuodesta on tehty. Ollut vähän erilainen kevät, mutta sanotaan, että ollut ehkä vähän pitkäveteistäkin, että on kyllä kaivannut tuonne jääkiekkokentillekin. Puhutaan vähän viime kaudesta, tosi vahvaa jatkumoa sieltä viime kevään MM-kisoista. Sä oot varmaan tosi tyytyväinen, miten pelit meni myös Jokereissa. No, ehdottomasti, että mun urallani paras kausi tähän mennessä ja sai tehdä se vielä Suomessa ja Jokereissa, niin mikä se hienompaa, että tosi hyvät fiilikset kaudesta. Miettii pistemäärää, minkä teit, niin taisi se aika nappiin mennä toi vuosi niin kuin sun osalta. No, meni se, että mä oon koittanut, tässä on ollut aikaa miettiä tuota kautta, niin en mä hirveästi niin kuin, totta kai siellä on asioita, missä olisi voinut olla vielä parempi ja tehdä ehkä jotain juttuja paremmin, mutta aina kuitenkaan ei mene asiat ihan niin kuin suunnittelee, mutta et kyllä tämä meni niin nappiin kuin voi mennä vaan, että tosi tyytyväinen siihen, millainen kausi oli itselle. Mutta sanotaan, että siinä oli paljon ihmisiä, ketkä auttoi mua kauden aikaa siihen, että ei se ole vaan niin kuin yhden pelaajan työn tulos, että siellä on joukkue ja valmentajat ja kaikki ympärillä olevat ihmiset. Jokerit oli aika tiivis nippu tällä kaudella. Kerro vähän siitä tunnelmasta, mikä siellä joukkueen sisällä oli koko ajan. No, tosi hyvä. Yksi parhaimpi, missä mä oon ollut, ja hienoa olla, kun suomalainen runko ja kaikki ulkomaalaispelaajat oli tosi mukavia ja kaikki oli niin kuin yhtä perhetsiä ja sanotaan näin, että läppä lensi kopissa ja pelikin kulki kaikilla ja joukkueella varsinkin niin kuin tosi hyvin pienen alkukangertelun jälkeen, mutta mun mielestä oli kyllä siistiä pelata ja kemiat kohtasi kyllä hyvin joukkuekavereiden kanssa. Kausi menee hyvin, niin nälkä kasvaa syödessä. Kuinka paljon sä jo tuossa kauden aikana aloit kuulla niitä keskusteluja, että NHL on mahdollisesti mahdollinen jo tulevaksi kaudeksi? No, siis kyllähän se niin kuin tuossa kauden edetessä alkoi tulla tosi paljon kiinnostusta ja viime vuoden MM-kisojen jälkeen jo oli kiinnostusta, mutta se oli selvä juttu, että tullaan jatkamaan Jokereissa seuraava kausi. Mut kesken tämän kauden tuli tosi paljon kiinnostusta ja koitin kuitenkin itse pistää aika paljon sivuun noita juttuja ja olla miettimät sitä, että keskittyy vaan pelaamiseen ja sitten agentit ja muut hommat hoitaa niin sanotusti hommat kulisseissa ja itse keskittyy pelaamaan, mutta totta kai sitä väliin miettii, ja onhan se kiva, että on niinku kiinnostusta, että on huomattu hyvät otteet. Miltä se nyt tuntuu, kun kaikki on saatu maaliin ja seuraava etappi uralla odottaa? No, totta kai se tuntuu hyvältä, että sillä lailla oikeat fiilikset, että tykkäsin olla tosi paljon Jokereissa ja niin kuin ei mitään valittamista oikeastaan, mutta tietenkin kaikki varmaan jääkiekkoa pelaavat haluaisi varmaan pelata vetää joskus NHL-paidan päälle ja niin kuin se on ollut kaikille varmaan se unelma, niin totta kai itse odottavaisi fiiliksi ja tosi niin kuin fiiliksi siitä, että saa mahdollisuuden siellä koittaa. Sielläkin tietysti maailman kovin sarja, niin paketti, mikä odottaa, on tosi kova. Miten tämä vuosi on sua valmistanut siihen? No, varmaan just suurimmaksi osaksi se, että on aika samantyylinen matkustaminen ja niin kuin paljon lentämistä ja sit pelitahti on kova. Siellä tietenkin vielä kovempi, mutta tästä on saanut niin kuin hyvää esimakua siihen ja kuitenkin KHL:n kärkijoukkueet niin on kyllä ihan varmasti NHL-tasoa, mutta tietenkin ei välttämättä ihan joka jengi, mutta sieltä löytyy kyllä tosi hyviä pelaajia. Niiden kanssa saanut koko kauden vääntää, niin varmasti uskon, että siitä on tullut kyllä paljon apua meikäläiselle tähän seuraavaan steppiin. Kuinka kovat tavoitteet sä oot itsellesi ladannut jo ensi kaudella? Totta kai itsellä on kristallinkirkas se ajatus, että kun sinne mennään, niin sinne ei lähdetä mitään anteeksi pyytelemään, että se paikka lähdetään ottamaan ja niin se täytyy mennäkin. Mutta en ole mitään semmoisia tavoitteita, että tarkoitus on tietenkin päästä pelaamaan siellä ja pelata hyvällä tasolla, että se on se juttu. Et
Mutta siinä on varmaan paljon uutta opiskeltavaa tietenkin itsellekin siellä. Mutta se on just tärkeää, että pystyy sopeutumaan nopeasti. Bobby, tämä oli varmasti monelle semmoinen kausi, minkä he muistavat, erityisesti jokerikannattajat. Mitä sä haluat heille vielä tähän loppuun sanoa? No, haluan tietenkin kiittää, että varsinkin kun on ollut vaikea aikoja, meilläkin oli alkuun, niin aina tuettiin ja joka pelissä on ollut hieno fiilis ja tunnelma peleissä ja se tuki, minkä me saatiin faneilta, niin se on ollut kyllä korvaamaton ja ainakin henkilökohtaisesti se kaikki palaute ja muu, mitä mä oon saanut faneilta, niin se on ollut kyllä niin kuin lämmittänyt mieltä ja auttanut vaan niin kuin puskea kovempaa ja kovempaa niin kuin omaa peliä eteenpäin, niin se on kyllä sellaista, mitä itse arvostaa ja varsinkin näinä aikoina, kun ei ole jääkiekkoa, niin kaipaa just niitä fiiliksiä ja niitä yhteisiä onnistumisia ja semmoista riamua, mitä siitä jääkiekko tuo niin kuin faneille ja fanit tuo sitten taas meille, kun me pelataan se Askis. Et se on kyllä semmoinen asia, mitä odottaa taas innolla seuraavaa syksyä kohti. Että iso kiitos faneille ja pitäkää toi sama meininki.